Näiden soiden ympäristössä maasto laskeutuu jyrkästi alemmas rantaan. Metsätyyppi muuttuu nopeasti kuivasta kangasmetsästä tuoreiden metsäpohjien kautta korpimetsiin ja lampien reunussoihin. Osa lammista laskee alueen pieniin järviin lähes huomaamattomien purojen kautta. Järvien rantamilla on paikoin runsaasta ja monipuolista ranta- ja kosteikkokasvillisuutta. Lähestyvät hakkuut saavuttavat pian harjut. Niiden rinteet kaadetaan auki ja lammet ja järvet jäävät hakkuuraiskioiden keskelle. Luonnollisissa olosuhteissa metsäpalot tekisivät samankaltaisia suurmuutoksia. Tällä kertaa metsähakkuut tekevät toisenlaista jälkeä. Hakkuuden vaikutus ulottuu metsän kenttäkerrokseen ja pohjaveteen. Lampien ja niiden reunussoiden ravinnetila muuttuu. Thank you.
Lähestyvien hakkuiden takia menetetään pian kasvillisuudeltaan ja maaperän geomorfologisilta piirteiltään tärkeä metsä- ja suoalue. Vapaaehtoisella metsän suojelulla ja rauhoittamisella ei tässäkään tapauksessa olisi voitu tehdä mitään. Vapaaehtoisuus periaatteena luonnonsuojelussa saattaa olla kuin Troijan hevonen. Sen avulla tuodaan sisälle ympäristön pilantuminen ja lyhytaikaisten etujen irtiotto maasta, metsästä ja maaperästä. Tämä pieni metsäalue ja sen suot ovat hyvä esimerkki eteläisen Suomen metsien ja suoalueiden kohtalosta yleensäkin. Varsinkin suo- ja kosteikkoalueiden osalta tilanne on eteläisessä Suomessa huono. Tämä metsäalue soineen on lisää tuhoutuvien luontoalueiden joukkoa.